Jyriniemi, yksi kausi kotoisessa SM-liigassa takana. Sitä ennen kumminkin 6 vuotta Amerikan puolella. Mitä sieltä Amerikasta jäi sulle käteen? Aika paljon se työnteon merkitys, että siellä jokainen jätkä niin on lahjakkaita, mutta sitten erottuu, joka tekee hommia. Ja muutenkin se kulttuuri, että se on siellä aika lailla pelkkää lätkää. Se oli se iso juttu. Niin sä tosiaan aika nuorena lähit sinne Pohjois-Amerikan puolelle pelaamaan. Kerro vähän, millä tavalla se kehitti nuorta pelaajaa ehkä jopa paremminkin kuin kotoinen juniorisarja? Mulle on, mikä oli iso juttu silloin, kun mä lähdin, mä olin just täytin 17 ja mä lähdin sinne yksin, mä en tuntenut ketään sieltä ja sit sä tuut toimeen, sä opit kielen siellä ja opit hoitaa itsenäisesti kaikki omat jutut ja iso juttu oli mulle se niin kuin nyt myöhempää uraa ajatellen oli se niin kuin reenaaminen. Sitä oppii, kun sun piti itse huolehtia, että sä oot kunnossa aina 6 kauden tullessa, niin se oli se, mikä multa jäi niin kuin siitä suurimpana juttuna on se, että mä opin niin kuin itse reenaa hyvin ja laadukkaasti. Mitä sä luulet, että millä tavalla nuo vuodet sua Pohjois-Amerikassa sitten vei eteenpäin pelaajia? Ensinnäkin siellä pelattiin tosi monta peliä, yli 80 runkosarjapeliä kauteen ja reenattiin ja matkustettiin. Ehkä sitten se, että sit niinku jaksaa paremmin ja oppii sit niinku elää niiden ylä- ja alamäkien kanssa, että niitä tulee, ettei saa niinku innostua liikaa silloin, kun menee hyvin, eikä sitä saa alkaa murjottaa, kun on huonompia hetkiä, kun aina on sit seuraavan päivän on peli, niin sitä ei sit pysty liikaa jäämään miettimään. No, sun ensimmäisen Pohjois-Amerikan vuoden jälkeen sitten sun unelmas osiltaan täyttyi, sä sait NHL-varauksen New York Islanders paras 3-0-kierroksella. Miltä se nuoresta miehestä tuntui, kun kuuli, että oma nimi huudettiin? Hienolta. Kyllä se oli tosi hieno hetki. Hetki, kun tein hommia melkein tietämättäänkin siihen hetkeen. Sitten kun se tuli ja kausi oli mennyt muutenkin hyvin, niin totta kai se oli tosi hieno hetki. No, juniorikausien jälkeen sitten edessä oli AHL ja ECHL ja vähän kumpaakin vuoron perään. Minkälaisia kokemuksia sulla on niistä sarjoista? Se oli se eka kausi oli tosi hyvä. Mulla oli tosi isot odotukset, kun mä menin sinne. Ja se ei ihan lähtenyt sillä lailla rullaan. Mä olin toivonut ja sitten 2 viimeistä kautta ne oli niinku vaikeampia. Mä olisin halunnut siinä vaiheessa niinku toisen kauden puolivälissä tulee Eurooppaan pelaan. Se ei niinku lähtenyt siellä oikein missään vaiheessa. Sillä lailla pelillisesti menee, kun mä olisin toivonut tai saanut vastuuta. Ja sitten tein päätöksen, että sitten viimeisen kauden jälkeen halusin takaisin sitten Suomeen. No, mikä sai sut sitten loppupeleissä valitsemaan Suomesta nimenomaan HPK? Ennen kuin mä lähdin, mä sanoin agentille, että mä haluan tulla kerhoon takaisin sitten jossain vaiheessa. Mä tulin täällä takaisin. Silloin kun mä olin täällä ennen kuin mä lähdin, niin mun asiat silloin hoidettiin täällä ihan viimeisen päälle kuntoon. Ja mä nautin olostani täällä ja kun sitä pidettiin hyvää huolta, niin mä halusin sitten tulla takaisin tänne. Ja tykkään kaupungista, lyhyet pelimatkat. Ja muuten niin se oli niin se iso syy. Sun eka kautes HPK:ssa oli vähän repaleinen ja loukkaantumisia tuli aika pitkiäkin. Mikä sun kuntos on tällä hetkellä? Nyt on ihan terve. Tosiaan viime kaudella tuli toi paha polvioma ja siellä meni että yli 3 kuukautta, että sitten pääsi kuntoon. Että siellä meni tosi paljon pelejä ohittaa, mutta nyt ollaan taas sitten kunnossa ainakin hetken aikaa. Toivottavasti myös kaudella pysytään terveenä ja pystyy pelaamaan. Nyt kun kuukauden päivät tätä harjoittelujaksoa ollut käynnissä, niin miltä se meno sun silmiin on tuolla joukkueen kanssa tuntunut? Tosi hyvältä, että tulee hyviä nuoria kavereita, tulee tappelemaan pelipaikoista. Että meillä on tosi hyvä henki tuossa joukkueessa, niin kuin oli viime kaudella niin alkuvaikeuksien jälkeen. Että siinä ei ole niin mä en näe siinä mitään ongelmaa. Viihdytään tosi hyvin yhdessä ja potkitaan toinen toiseen. Onko sun omassa harjoittelussa jotain, mitä sä oot erityisesti painottanut nyt tälle kesällä? Pyrin tekemään pitkiä lenkkejä, mä pyöräilen paljon, että se on se mitä mä teen. Jaksaa sitten pitkän kauden painaa kunnolla. Onko sulla jotain tavoitteita tulevalle kaudelle? Pysyä terveenä, se on aikaan tässä kohtaa, niin se on ihan riittävä tavoite. No, kerro loppuun, että olisiko sulla jotain toiveita, mitä haluaisit kannattajien suuntaan lähettää ensi kautta silmällä? Toivottavasti meillä on samanlainen fiilis täällä, kun oli noissa playoff-peleissä loppukaudesta, että se olisi ihan jees.
Selvä, kiitos. Kiitos.